Nuorilla median käyttö on luonteva ja irrottamaton osa arkea ja samalla merkityksellinen osa nuoren elämää. Yläkouluikäiset osaa jo monenlaisia mediataitoja, toisaalta kokemukset ja taidot median parissa voi olla yksipuolisia. Yläkouluikäisen mediamaisema laajenee sosiaalisen median sisältöihin ja ympäristöihin. Sosiaaliset mediaympäristöt tukee nuorille tärkeitä vertaissuhteita ja oman identiteetin rakentumista. Niissä toimiminen edellyttää samalla monenlaista osaamista, kuten vuorovaikutus- ja tunnetaitoja. Uudenlaiset mediatekstit ja niiden monenlaiset käyttötapat viihteenä, tiedonlähteenä ja vaikuttamisessa haastavat tulkinnan ja kriittisen tarkastelun taitoja. Median käytössä korostuu entistä vahvemmin nuoren oma tekeminen ja itseilmaisu. Yläkoulussa medialukutaidon edistäminen tähtää nuoren oman äänen vahvistamiseen ja valmiuksiin toimia itsenäisesti, turvallisesti ja vastuullisesti median parissa. Medialukutaito eli taito tulkita ja tuottaa mediaa ja toimia median parissa kytkeytyy vuosiluokilla 7-9 erityisesti monilukutaitoon, mutta se läpäisee myös muuta laaja-alaista osaamista, jota edistetään kaikissa oppiaineissa. Jotta eri-ikäisillä lapsilla ja nuorilla olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet oppia, olemme laatineet osaamisen kuvaukset varhaiskasvatuksen, esiopetuksen ja perusopetuksen tueksi. Vuosiluokkien 7-9 osaamisen kuvaukset ilmaisevat, mitä oppilaiden tulisi osata medialukutaidossa perusopetuksen opetussuunnitelman mukaisesti. Ne selkiyttävät ja helpottavat kasvatus- ja opetustyön suunnittelua ja toteuttamista sekä tukevat paikallisten suunnitelmien kehittämistä ja päivittämistä. Kuvaukset on jaoteltu kolmen pääalueen alle. Median tulkinnan ja arvioinnin taidot viittaavat taitoihin ymmärtää, tulkita ja arvioida erilaisia mediasisältöjä ja median monenlaisia vaikutuksia, käyttää mediaa tiedon rakentamiseen sekä hahmottaa omaa roolia median käyttäjänä. Median tuottamisen taidot tarkoittavat taitoja käyttää mediaa luovan ilmaisuun, vaikuttamiseen sekä tiedon välittämiseen. Huomio on myös oman roolin hahmottamisessa median tuottajana. Toiminta mediaympäristöissä käsittää taidot toimia median parissa turvallisesti, vastuullisesti ja hyvinvointia ja hyvää vuorovaikutusta edistävällä tavalla. Median tulkinnan ja arvioinnin taidoissa yläkoululaisilla korostuu sisältöjen analyyttinen ja kriittinenkin tarkastelu. Tulkinnan taitoja syvennetään elämyksellisten mediasisältöjen parissa, esimerkiksi kerronnan keinoja tarkastelemalla. Arviointikyky kehittyy niin uusien kuin perinteisten medioiden parissa. Oppilaat tunnistavat päämääriltään erilaisia mediasisältöjä. Tekstilajien tuntemista, esimerkiksi somessa välittyvän uutisen erottamista mielipiteistä tai kaupallisesta yhteistyöstä, hyödynnetään median tulkinnassa ja tarkastelussa. Kriittiseen lukutaitoon kuuluu medioiden välittämän tiedon ja lähteiden vertailu ja luotettavuuden arviointi. Oppilaat ymmärtävät myös vastuun tiedon välittämisessä ja vilpillisen tiedon leviämisen seurauksia. Oppilaat myös tarkastelevat ja tunnistavat mediassa välittyviä mielikuvia ja yleistyksiä ja ymmärtävät median monenlaisia vaikutuksia yksilöihin, ryhmiin ja yhteiskuntaan. Yhdessä tutustutaan eri medioiden ansaintalogiikkaan ja arvioidaan kriittisesti medioiden toimintaa. Käsitys itsestä median käyttäjänä ja omasta osaamisesta vahvistuu monipuolisten mediakokemusten ja itselle vieraampiinkin medioihin tutustumisen myötä. Oppilas osaa myös perustella valintojaan mediassa. Median tuottamisen taitojen vahvistaminen tähtää oppilaiden osallisuuteen ja aktiiviseen toimijuuteen yhteiskunnassa ja omassa elämässä. Oppilaat harjoittelevat perinteisten ja sosiaalisen median sisältöjen, kuten postausten, twiittien ja videoiden tekemistä tavoite- ja kohderyhmä huomioiden. Samalla oppilaita tuetaan monipuolisessa ilmaisussa ja oman ilmaisun äänen vahvistamisessa. Oppilaat harjoittelevat käyttämään mediaa mielipiteen kertomiseen ja vaikuttamiseen, suunnittelemalla esimerkiksi vlogin tai somekampanjan. Podcastien, reportaasien, videotutoriaalien ja dokumenttien tekeminen harjoittaa median käyttöä tiedon välittämiseen. Median tuottamisen taitoihin kuuluu myös omien vahvuuksien ja kehittämisen kohteiden tunnistaminen, mille monipuoliset kokeilut tuottamisen parissa eri rooleissa antavat hyvän pohjan. Nuoren toiminta mediaympäristöissä on yhä itsenäisempää, ja opetuksella annetaan tähän valmiuksia.
tutkitaan yhdessä digijäljen muodostumista, kerrataan yksityisyyden ja tietojen suojaamista. Oppilaat tunnistavat, millaiset asiat ja ilmiöt verkossa vaarantavat turvallisuutta ja miten niitä kohdatessa tulisi toimia. Itsenäistymisen myötä nuorilla on yhä suurempi vastuu mediasisältöjen tekemisestä, julkaisemisesta ja rakentavasta tilanteisesta viestimisestä mediassa, toisten oikeuksia ja hyvinvointia vaarantamatta. Median käyttöön liittyy myös ekologinen vastuu. Oppilaat opettelevat huolehtimaan niin ikään omasta media-arjestaan, ja oppilaita rohkaistaan tekemään omaa hyvinvointia ja tasapainoista arkea tukevia valintoja median käytössä. Hyvänä lähtökohtana yläkoulun medialukutaidon edistämiselle voi pitää taitoja, joita oppilaat tarvitsevat media-arjessaan. Yhdessä tutkitaan sellaisia mediasisältöjä, jotka kuuluvat nuorten elämään, ja harjoitellaan viestintätapoja, joille on käyttöä nuorten arkitodellisuudessa. Samalla mediaosaamisen tulisi kantaa myös perusopetuksen päätyttyä opinnoissa, työelämässä ja yhteiskunnassa toimiessa. Laaja-alaista osaamista läpäisevänä teemana medialukutaidon edistäminen on luontevaa liittää eri oppiaineisiin. Esimerkiksi terveystieto antaa mahdollisuuden käsitellä terveyteen liittyvää keskustelua ja uutisointia medioissa, ja yhteiskuntaopissa voi tarkastella mediaa yhteiskunnassa ja vaikuttamisen kanavana. Seuraavaksi asiantuntijamme kertoo omista kokemuksistaan medialukutaidon opetuksesta yläkoulussa. Ja mä uskon, että pienet keinot sellaisen sen niin kuin aiheen opetuksen yhteydessä toimii parhaiten. Et se, mitä me esimerkiksi historian tunneilla tehdään, on vaikka se, että teollistumista kun käydään läpi, niin tehdään keksinnöistä mainoksia vaikka höyrykoneesta ja höyryveturista ja Gehrutsenista ja niin edespäin. Tai vaikka 8-luokan historiassa tehdään meemejä Molotov-Ribbentrop-sopimuksesta. Tai vaikka talvisodan alla, kun Suomi ja Neuvostoliitto kävi neuvotteluita, niin otetaan siihen liittyen erilaisia rooleja ja lähetetään niiden roolien kautta kuvitteellisia twiittejä kaikki ne hashtageineen ja muineen. Lapuan liikkeestä me tehdään puolestaan tämmöisiä sensaatio-lööppi-sivuja ja revitellään niiden otsikoiden ja ingressien kanssa. Ysiluokalla puolestaan aika usein katsellaan aamu-uutiset yhdessä porukalla ja avataan niitä maailman asioita, mitä sieltä nousee. Ja tämä sitten ehkä rohkaisee oppilaita myöskin kysymään, että hei, voitko Mikko selittää ja mitä juttua tämä tarkoittaa, mistä tässä on kyse. Lisäksi me siellä 9-luokan tunneilla esimerkiksi, kun käsitellään jotain tätä aihetta, vaikka hyvinvointivaltiota, niin kotiläksynä saattaakin olla se, että etsit tästä aiheeseen, tähän aiheeseen liittyvä uutinen tai vaikka kolumni tai joku muu. Ja näitä sitten seuraavalla kerralla käydään läpi, että mitä mä teen on vaikka silleen, että tehdään 4-5 oppilaan ryhmiä, jossa ne esittelee toisilleen ne löytämänsä uutiset, ja niistä vaikka valitaan sitten yksi aina per ryhmä, joka sitten käydään vielä yhteisesti läpi. Lisäksi vaikka vaikuttamiskampanjoita mietitään siellä, kun puhutaan politiikasta ja päätöksenteosta, eli kuinka vaikuttaa siihen omaan elinympäristöönsä ja sitä sitten suunnitellaan erilaisia media- ja somekampanjoita. Ja mä uskon kyllä silleen, että jos oppilas itse miettii, että kuinka voisit vaikuttaa toisiin ihmisiin, että saisit asiasi eteenpäin, niin ehkä sitä kautta oppii myös tunnistamaan niitä juttuja, millä hänen itsensä pyritään vaikuttamaan somen ja medioiden kautta. Kiitos asiantuntijoille. Medialukutaidon opettaminen ei ole vain yksittäisiin oppiaineisiin sidottua, vaan laaja-alaista osaamista läpäisevänä se on mahdollista liittää osaksi eri oppiaineiden tavoitteita ja aiheiden käsittelyä. Nuorten mediamaailmaan ja ajankohtaisiin mediailmiöihin tutustuminen auttaa ymmärtämään niitä osaamisen tarpeita, joita nuorella on. Tässä vielä pohdittavaa. Pohdi, mitä sä pidät yläkouluikäisten mediakasvatuksessa tärkeänä? Tutustu johonkin itsellesi uuteen nuorten mediakulttuuriin liittyvän ilmiön ja pohdi, miten sitä voisi käsitellä oppilaiden kanssa. Miten sä voisit opettaa medialukutaitoa juuri omassa opetettavassa aineessasi? Tutustu osoitteessa uudetlukutaidot.fi tarkemmin aiheeseen ja lisämateriaaleihin. Tämän videosarjan muista videoista saat käytännön vinkkejä ja näkökulmia medialukutaidon opetukseen eri-ikäisten lasten kanssa.